No niin, terve ja siis tänään olen Elmo Välimaa ja lempinimi Elvilu. Ja tänään mä kerron ihan perusasioista, mitä olisi pitänyt tulla ja mitä ei olisi pitänyt tulla. Ja mennään siihen seuraavaan pariin. Okei, eli tässä on tää mun kalenteri, mitä mä tuun avaamaan. Jos ihmettelette, nyt tuli vasta 3. luukku, niin mä vaan pyydän nyt anteeksi, että en kuvannut 1. enkä 2. Mutta voin kertoa, mitä sieltä tuli. Okei, eli miten mä edes tullut? Mä sain tämän ekasta luukusta. Sitten mä sain toikas tän. Ja nyt kun te ootte nähnyt ton niin 3. luukkuvideo, niin tän mä sain siitä. Ja siis täällä on tämmöstä juttua, tommosta. Toi samanlainen kuin tämä. Sitten on tämmösiä pieniä munia ja tämmönen pallo ja sitten tämmöisiä. Että joo, semmoista tänään joulukalenterissa. Kumminkin on nyt noita perusasioita sanottu, niin voin kertoa, että tää on tämmönen vlogikanava plus tämmönen joulukalenteri ja nää muita videoita tulee. Mutta sitten vähän niin kuin sama joulukalenteri, tai melkein sama idea, niin on tuolla. Voin näyttää paperin. Eli tämä. Tohon on tullut jo 1. Sitten ei tuota. Tässä on 1, 2, 3. Ne on nyt ollut päiviä, mitä mä oon jo niin kuin jouluna elänyt tai silleen. Ja sitten menee viikoittain. Sitten kun ollaan 24, niin siinä mä kuvaan jouluvideo. Tai niin kuin se on semmonen ihan vikavlogi. Semmonen, tai niin kuin joululta. Semmonen. Sitten tulee vlogeja sen jälkeen ja voin kertoa tässä, että haluaisin tulla isona artistiksi ja lempinimi on Elvilu ja on studio ja ensimmäisen musiikin sanat on tehty jo. Sitten pitää enää tehdä biitti ja äänittää sen semmoista muuta ja semmoista mä niinku tällä hetkellä olen ja 4. luokalla ja että joo. Ja mä oon toi 10-vuotias ja tää oli mun eka video ja huomenna tulee 4. luukku ja niin. Katsotaan tuleeko tänään enää mitään vlogia. Tänään kävin kyllä kaupassa, että siitä olisi voinut ottaa vlogin, mutta katsotaan sitten huomiselle, että mitä. Tää oli mun eka video, Se on Elmo Välimaa. Se on seuraava video. Moi!